Hyvät matkustajat, tämä on O-juna Kotkasta Kouvolaan. Seuraavat pysähdyspaikkamme ovat Paimenportti, Paimenportti ja Paimenportti. Junassa on diskovaunu. Hyvää matkaa. Tää on Tykkimäki, tossa on se tykki. Ja sitä mäkeä ei vissiin oo täällä missään, tää on vähän surullista. Tossa on roskakori, siinä on Kusti. Ja Hei kotte Kusti, niin mitä Tykkimäki. Miltä tuntuu olla? Pitkät jalat tähän kyllä. Vähän joo. What do you mean? En mä päässyt tän lujempaan. Yes, urheilusuoritus. Miten? Sitä mua pelottaa, että niinku kaatuu tää laite. Mitä? Älä kuole, Adam. My glasses! Oh my god! Tää on se Pink Floyd-albumi. Tää Kustikin on ylös alas. Wow. Oho. Wow. Mulla on tullut vastaan joku 800 lenniä täällä. Mitä tapahtuu? Herran jumala. Mitä? Herranen aika. Mitä? Ei mitään, ei kerro saa mitään. Ihan sairas seinä. Oh no. Mitä Skeletor tarkoitti tällä? Oh-oh. Moi moi. Oh no. Täällä ei näy yhtään. Moro. Wat is de selfie mode? Häh? Selfie mode. Äijä, tää on kamera. Moi. Täs meikä. Wow, mä oon vanha. Oot vanha. Kohta 30V. That's insane. Wow. Hello. Tuolla jotain tommosia. En mä tiedä mitä noi on. Mä en tiedä miten ne joutuu tonne. Nalle puh, nalle. Mikä toi on? Toi on se Fazbear. Whose fucked up bears are these? Hei Beck, tiesitkö, että 99% uhkapelaajista big wins tonight. Tiedättekö te, että Sonic Siiri oli joskus aikoinaan semmonen pelihahmo, joka oli sininen ja menee lujaa. Come on! Come on! Menikö se hajalle? Eikö se jäi jumiin? Se oli se 99% uhkapelaajista, mikä jäi sinne. Joo, mä pelasin. That's so sad. Tuliko big wins tonight? Ei tullut. Mulla on 14 € lisää tuohon. Hei, ootko kuullut, että 99% uhkapelaajista lopettaa juuri ennen? Juuri niin, mun pitää jatkaa. Ihan hiton tyylikäs. Stylish as hell.
Joo. Valkoinen niin on syntymän laulun rakkaus vain, kun äiti sen on. Toi on ihan insane torni. Lukette torni. Tästä voisi recreatea niinku FF7 kannen. Tällä. Millä tavalla? Toi vai? Toi on se Shinra Onks toi Shinra Tower? Oh, wow, ballin. Wow. Wow. Ikiin bensa sataa, mä jätän nestat palaa.